Hei ja tervetuloa tunnetyöskentelyn perusteiden pariin. Tässä ensimmäisessä videossa mä käyn vähän läpi sitä, että mitä tunnetyöskentely oikein on. Eli miksi sitä kannattaisi tehdä, mitä hyötyä siitä voisi olla, miten sitä tehdään, mikä siinä voisi olla päämääränä. Mä käyn tätä läpi mun omalta kohdaltani, miten ihan konkreettisesti mä oon asiat ymmärtänyt. Mä oon nimittäin paljon miettinyt sitä, kun puhutaan paljon tämmöisestä, että olisi hyvä kohdata tunteensa ja tämmöiset tunnetaidot on tärkeitä ja olisi hirveän hyvä asia, jos oppisi irti päästämään vaikeista asioista elämässänsä ja vaikeista ihmissuhteista, antaa anteeksi kaikki, on hyvä rakastaa itseään. Mä aina mietin, kun mä tommosia asioita kuulen tai luen niistä, että mutta miten se tehdään? Mitä se ihan oikeasti on, niin että miten se tehdään? Ja mä oon näitä asioita harjoitellut ja nyt mä aion kertoa näissä mun videoissa omalta kohdaltani sitä, miten mä oon ymmärtänyt, että miten nämä ihan oikeasti nämä asiat tehdään. Ja ihan ensimmäisenä mä haluan kertoa, että mikä mun mielestä on tarkoituksena tässä kaikessa tällaisessa, mikä voisi olla päämäärä tämmöisessä työskentelyssä. Niin kun mulla on se semmoinen ajatus, että mun päämääränä ei ole jotenkin parantaa itseäni, tulla täydelliseksi ihmiseksi, poistaa kaikki viat itsestäni ja saada jotenkin saavuttaa semmoinen täydellisen, onnellinen ja positiivinen elämä. Ei, että mulla on se voimakas motivaatio tässä mun tunnetyöskentelyssä se, että kun mä oon tajunnut, että mä voin helpottaa omaa pahaa oloani, mä voin tehdä jotain. Että on se sitten hyvin voimakas tunne, joka valtaa, mutta ihan siis joku semmoinen pieni epämääräinen jatkuva tyytymättömyys tai harmi. Mä oon tajunnut sen, että mun ei tarvii olla semmoisen ulkoisen elämän tai olosuhteiden tai muiden ihmisten tai vaikeiden asioiden, vaikeiden ihmisten uhri, vaan mä voin tehdä itse jotain ja helpottaa omaa kärsimystäni suurestikin. Ja kun mä oon tehnyt tätä työskentelyä, niin mä oon alkanut ymmärtää paremmin itseäni ja elämääni, että kun aikaisemmin oon ajatellut jotenkin, että elämässä on kaikkea semmoisia traumoja ja rankkoja kokemuksia ja vääryyksiä, epäoikeudenmukaisuuksia, hankalia ihmisiä, kaikkea tämmöisiä inhottavia, vaikeita asioita. Kun niitä rupeaa ymmärtämään, niin niistä rupeaa tulee enemmänkin semmoinen voimavara omaan elämään. Tarpeeksi kauan, kun on työskennellyt jotenkin vaikeiden asioiden kanssa, niin nehän rupeaa jopa muuttumaan semmoiseksi, että sä rupeat löytämään niissä piilevät lahjat ja voimat ja voit jopa olla kiitollinen jostakin asioista. Ja se on ollut se mulla se tämän työskentelyn tarkoitus ja merkitys ja päämäärä. Ja mitä enemmän mä oon työskennellyt, niin sitä enemmän mä huomaan, että mä uskallan ottaa elämää vastaan sellaisena, kun se tulee, että ei enää tarvitse pelätä niin paljon jotain vaikeita kokemuksia, että miten pärjää, vaan tietää, että mulla on keinot. Mä osaan työskennellä vaikeidenkin haasteiden kanssa, vaikeidenkin tunteiden kanssa. Että se tarkoittaa sitä, että koko ajan enemmän ja enemmän niin uskaltaa kohdata elämää silleen vapaasti ja joustavasti. Ei tarvitse pelätä ja vastustaa, vaan uskaltaa ottaa vastaan sen, mitä eteen tulee. Ja sehän tässä mulla on selkeästi muodostunut sellaiseksi päämääräksi, että yhä enemmän ja enemmän mä uskallan olla se, kuka mä oikeasti olen. Että se oma epätäydellisyys ja viallisuus ja omat tämmöiset hankalat asiat, hankalat viat, niin ne rupeaa muodostua enemmänkin joksikin semmoiseksi, mitä arvostaa. Ne on niin kuin kauniita ja arvokkaita ja merkityksellisiä asioita. Kun niihin rupeaa ottaa pikkasen ilmaa ja etäisyyttä, mitä enemmän työskentelee, niin sitä enemmän jotenkin niihin saa sitä etäisyyttä samaan aikaan, kun niitä arvostaa. Sä et enää huku niihin asioihin. Sä annat niiden virrata. Ei enää suhtaudu niin vakavasti elämäänsä ja itseensä, mutta uskaltaa enemmän antaa sen olla se, mikä se on. Uskaltaa antaa itsensä olla se, mikä on. No mitä tämä tunnetyöskentely oikein on, miten mä sen ymmärrän, niin se on jotenkin kauhean oikeastaan simppeli asia, että toisaalta on niiden tunteiden ymmärtäminen ja toisaalta niiden kohtaaminen. Totta kai joskushan ne menee ristikkäin ja näin, mutta että ne on kaksi asiaa, joihin mä oon keskittynyt. Mitä tämä tarkoittaa, tunteiden ymmärtäminen ja tunteiden kohtaaminen? No vielä helpompi on sanoa, että mitä se ei ole. Siis tietenkään ei enää tukahduteta tunteita, ei paineta niitä alas. Ei näin mä en saa kokea, tätä mä en halua ottaa vastaan. Lopetetaan se tukahduttaminen ja alas työntäminen. Toisaalta myös se, että ei enää ohita niitä. Että helpostihan sitä sitten aina kun huomaa, että on hankala olo, niin äkkiä rupeaa tekemään jotain muuta. Syöminen on tietenkin yksi hirveän tyypillinen tapa reagoida, kun ei meinaa kestää sitä tunnehaastetta.
alkoholin käyttö, juominen, on shoppaaminen, television katsominen. Mutta voihan olla jotain semmoisia vähän positiivisempiakin tapoja, millä tunteitansa ohittaa. Lähtee lenkille, urheilee, tekee paljon töitä, siivoaa. Mutta että kuitenkin tapa mikä tapa, niin se on kuitenkin sen tunteen ohittamista, sen hankalan tunteen, sen hankalan olon ohittamista. No sitten mun mielestä tunteen kohtaaminen ja tunnetyöskentely ei myöskään ole sen ilmaisemista. Et useinhan ajatellaan, että vaikka nyt viha on vaikea tunne kohdata, että sitten ruvetaan ilmaisemaan sitä vihaa, että sitten pitää huutaa ja hakata tyynyä. Se auttaa kyllä tulemaan niin kuin kontaktiin sen asian kanssa, mutta että kun loppujen lopuksi ilmaiseminenkin, niin se ei ole ihan vielä sen asian kohtaamista. Että mun mielestä on vielä erilainen asia se, että oppii kohtaamaan ja läpi elämään niitä tunteita. No sitten se, mikä tietenkin tuolla helposti saattaa tulla, jos menee juttelemaan terapiaan tai vastaavaan, että sitten niitä tunteita analysoidaan. Ja sekään ei ole välttämättä niiden ymmärtämistä ja kohtaamista. Ja sitten tosiaan tämä, että puhutaan paljon siitä, että opitaan irti päästämään niistä hankalista asioista ja anteeksi antamaan. Mulla on vähän semmoinen ajatus, että omalla tahdonvoimalla ei oikein pysty irti päästämään jostain todella vaikeasta asiasta elämässänsä. Mutta että työskentelemällä sen kanssa on mahdollista löytää semmoinen tapa suhtautua siihen, että me ruvetaan näkemään se asia arvokkaana ja me nähdään siinä olevia lahjoja, jolloin tämä vaikea asia voi päästää otteensa irti meistä. Näin mä oon kokenut, että asiat menee, kun uskaltaa työskennellä niiden tunteiden kanssa. Se, mitä se oikeasti sitten on käytännössä ihan konkreettisesti, miten se tehdään, miten niitä tunteita ymmärretään ja miten ne kohdataan, niin näitä asioita mä tuun nyt näissä mun videoissa sitten käsittelemään, että minkälaisia yksinkertaisia menetelmiä mä oon käyttänyt, minkä avulla mä oon oppinut nämä asiat. Mä kerron erilaisia apuvälineitä ja menetelmiä ja vinkkejä. Toivottavasti niistä voisi olla hyötyä muillekin. Kiitos.